26. päivä lokakuuta herran vuonna 1984 USAssa NBC-televisiokanavalla sai ensi-iltansa tämä kyseinen V-sarja. Eli tämähän on jatkoa sinne Kenneth Johnsonin luomalle V-sarjalle, joka oli siis minisarja ja siitä tuli se Final Battle jatkot sitten itse asiassa maaliskuussa 84 vuonna sitten, mutta mä tein siitä edellisestä V-sarjasta, mikä on meikäläisen yksi suosikkeista kyllä kautta aikaen, tässähän se oli, niin tein siitä spesiaalijakson sitten, että se kannattaa katsella ensin ennen kuin jatkaa tätä videoa pidemmälle sitten, mutta tänään siis puhutaan tästä jatkosarjasta 19 jaksoa, ja siinä edellisessä videossa mä sanoin, että niin kun, jos mä saan tämän käsiini jostain tämän minisarjan sitten, tai siis tämän jatkosarjan, niin teen siitä sitten jotain spesiaalia. Ja sittenhän tämä osoittautuikin yllättävän hankalaksi, nimittäin varsinkin tämä suomiteksteillä varustettu tämä sarjapaketti, missä on siinä, onko tässä 5 DVDtä, niin tämä on yllättävän harvinainen sitten. Ja kyllä se huutonetissä näkyy tietyllä hinnoilla sitten, mutta yleensä ne on joku enemmän kuin 50, ne en sitten raaskinut. Mutta sitten tuli katsoja Janne S, joka pisti lahjoituksena eräässä lahjoituspaketissa tämä VT Complete Seriesin. Ja nyt mä sitten pääsin käsittelemään parahiksi sitten tässä, kun nyt tulee tämä 40-vuotis merkkipäiväkin sitten vasta. Eli tänään tosiaan puhutaan sitten VT-seriesistä. Oi. Eli siis mä en aikaisemmin ollut nähnyt tätä sarjaa, kun ehkä sieltä täältä yhden jakso. Tää on näytetty Sub-TV:llä ja tästä on VHS. Tosiaan ne muutamat jaksot, mitä Sub-TV:llä joskus on nähnyt, kun se on tullut, niin ei oo sillain kauheasti vakuuttanut, mutta mun tietääkseni tätä ei esitetty silloin tuoreeltaan, silloin 84, 85, 86. Oliko se nyt niin, että 86 vai 88 se alkuperäinen sarja esitettiin Suomessa? Eli siihen aikaan nämä sarjat tuli vähän hitaammin Amerikasta Suomeen sitten. Niin jos se 88 on esitetty se alkuperäinen sarja, niin tämä varmaan olisi ollut siinä samassa paketissa sitten, mutta mun ymmärtääkseni tätä ei koskaan Suomessa näytetty, paitsi sitten 2000-luvulla. Kun sitten Sub-TV otti sen ohjelmistoonsa sitten, mutta jos joku tietää paremmin, totta kai saa aina oikasta tuolla kommenttikentässä sitten. Mutta tässä ohjelmassa nyt käyn nopeasti nämä jaksot läpi sitten, että mitä näissä tapahtuu. Mulla on tässä DVDllä on tällainen hauska luettelo näistä jaksoista, ja mulla on tässä omat muistiinpanot sitten kännykällä. Minä siis katselin nyt tämän sitten. Tuossa aamuisin aina juoksumaat ollaan kipittäessä sitten, tai kävelylenkillä siinä, niin se on mukavaa aikaa. Ja siinä oli just sopivan pituisia nämä jaksot sillä lailla, että se on vähän päälle 40 minuuttia, niin se oli aika lailla se mun yleensä se kävelymattotreeni aamuisin, niin sen pituus sitten, joo. Mutta tosiaan niin tää jatkaa vuosi sen jälkeen, mihin tämä alkuperäinen sarja päättyy. Ja tää ensimmäinen jakso, Liberation Day, kertoo siitä, että Mike, meidän tarinan sankari, jota esittää edelleen Mark Singer, on saanut kapturoitua sitten Dianan, jota esittää niin ihana hekumallinen Janne Butler. Mä en nyt tarkastanut tätä, mutta mun mielestä tässä alkuperäisessä sarjassa Mike räjäyttää Dianan aluksen, mutta tää vähän retkonnaa sitä. Siis jos se nyt meni niin, että se sai sen oikeasti kiinni, niin okei, sitä on mennyt ohi multa. Mutta pointti on siinä, että siis Mike on sitten vangitsee tämän Diana, ja nyt on vuosi kulunut siitä, kun nämä viettää tätä Liberation Dayta, ja sitten sen kunniaksi sitten Dianaa ollaan viemässä oikeuteen sitten, en mä tiedä mikä tämä rikosnimike olisikin, maailman tuhoamisyritys, jotain semmoista, ihmiskunnan tuhoamisyritys, ruuanlaitto tarkoituksessa tai jotain sillä. Mutta käykin sitten niitä tämmönen äijä kuin Lane Smithin esittämä, se oli se Bates. Nathan Bates, joka on tämmöinen rikas miljonääri pohatta sitten, joka ilmeisesti on ollut osallisena kehittämässä tätä punaista savua sitten, mikä viime sarjassa sitten voitti lopulta nämä liskoihmiset. Mä itse asiassa olin ihan varma, että oliko tää Lane Smithin hahmoja siinä, mutta ei se sitten vissiin ollutkaan. Mutta joo,
ne päättää, tää Lane Smithin, eli Nathan Batesin porukka päättää sitten vapauttaa Dianan, koska ne haluaa neuvotella sitten, että tästä Dianan näistä tekniikoista, mitä se lupas ihmiskunnalla, ja Nathan Bates toivoo sitten saavansa big bucks. Mutta ei asia olekaan niin, nimittäin Diana pakenee Juman kautta, Diana pakenee, ja sitten sitä vastarintaäijä, joka toimi sitten, tämä yksi näistä liskomiehistä, joka toimi Miken kanssa yhteistyössä, saa surmansa tässä, kun se halusi tappaa tämän Diana. Sitten lopulta tämä terrori muuttuu. Ja 1-2 sitten käykin niin, että periaatteessa kaikki on resetoitu sitten siitä alkuperäisestä sarjasta, että onkin sitten 15 uutta emoalusta tulossa niin kuin maailmaa piirittämään, ja jotenkin sitten tämä Dianan lähettämä viesti oli sitten se viimeinen niitti, että ne saapuu sitten jotenkin maan päälle. Niin kuin siis, tässä tulee heti ilmi niin kuin tämän sarjan niin kuin yksi keskeisimmistä ongelmista. Tämä on ihan vitun paskasti käsikirjoitettu, ja tämä on vielä tällainen syndikoituun TV-sarjatyyliin käsikirjoitettu. Tässä niin kuin periaatteessa nämä jaksot voi katsoa niin kuin erikseenkin tässä. Että sä et periaatteessa menetä yhtään mitään, vaikka sä jätät jakson väliin. Ja siis niin kun periaatteessa tilanne alkaa uudestaan. Vastarinta taistelee sitten V-ihmisiä vastaan kyllä, joo. Ja sitten palaa myös sitten Juliet, eli jota esittää Faye Grant. Ihana blondi typykkä, anteeksi naishenkilö. Ihanan amerikkalainen nimi, mä tykkään Faye Grant. Se on niinku just American name, että jos mä muuttaisin nimeksi American name, mä olisin vaikka Frank Grant tai jotain semmoista. Ohi, jatketaan. Niin Elisabeth sitten on tässä kanssa, eli tää vesseli, joka syntyi sitten Robinin ulos sitten, eli ihmiskautta liskomies hybridi. Ja se, tässä tulee kummallinen muutos sitten, että tää pikkuvesseli, ja mikä on ihan hyvä muutos, niin muuttuu sitten tämmöiseksi mikä se sanotaan, cocoon, eli tämmöiseksi niin kuin kotiloksi sitten, että sieltä muuttuu jotain. Ja siinä onkin sitten ensimmäinen jakso, ja totta kai täytyy mainita tästä Ham Tyler, jota esittää Michael Ironside, palaa hommiin, ja ne jäljittää Dianaa sinne signaaliasemalle, mikä pystyy lähettämään ufoille signaaleita. Moi moi, mä oon täällä taas painot tällä, ja tulkaa tänne näin. Se on muuten ihme, kun siellä niin tutkoasemalla tai siellä signaaliasemalla ei ketään töissä. Se on niin automaattinen. Kuka tahansa voi mennä lähettelemään mitä signaalia tahansa sieltä jo. Mutta ennen kuin Ham Tyler kerkiä mikroutsillaan tai mikä jätimatik ikinä se onkaan, jotta siellä tulee vihaisia kommentteja taas kommenttikentältä, että ei ole utsi, ei ole jätimatikki, vaan se on se Mossberg G7-asenne. No sillä se Ham Tyler tykkää ammuskella ja se räiskii ne ihan paskaksi ne laitteet siellä sitten ja näin. Se on ensimmäinen jakso. Ja sitten toinen jakso alkaa siitä tosiaan, että tilanne on nollattu. Kaikkia V-äjiä on taas ympäri joka puolella. Ne miehittää maata tällä ja uusia emoaluksia on tällä. Ja tässä herää kysymys siitä, että mitä tekee maan hallitukset? Siis mä ymmärrän, että siinä aikaisemmassa sarjassa oli se ongelma se, että niinku, ne jotenkin uskottelee nämä V-liskomiehet ja on lahjonnut nämä kaikki maan asukkaat puolelle ja nämä vaikutusvaltaiset henkilöt. Mutta tässä nyt voisi kuvitella, että tässä ei ole mitään enää semmoista pointtia siihen, että miksi joku tekisi V-ihmisten kanssa yhteistyötä, vaikka ne on selvästi ilmoittanut, että me halutaan syödä kaikki maan asukkaita, pölliä vedet messiin. En tiedä. Sitten tässä jaksossa just tulee tää V-sarjan tää teema, että aina joku uusi ase. Ja tässä niillä on semmoinen Triax-ase, joka räjäyttää kuun. Ja sen jälkeen niiden pitäisi räjäyttää Los Angeles. Ja sitten tää vastarinta käy sitä vastaan taisteluun. Sitten tulee uusi hahmo tähän, semmonen superkuuma toinen V-hallitsijakissa. June Chadwick esittää sitä, ja mä kattelin sitä, että wait a second, tämä nainen on jostain ihan tuttu, ja se oli just se aikaisemmassa elokuvassa, minkä mä katsoin vähän aikaa siinä sitten. Se oli semmoinen kuin The Comeback, brittiläinen kauhufilmi, jonka on ohjannut on Pete Walker, niin tää June Chadwick oli siinä roolissa, ja tässä se esittää Lydia. Lydia on sen toinen avaruuskissan nimi, ja tää on koko sarja periaatteessa tämän Diana ja Lydian nokittelu, että ne on siellä isoissa viroissa täällä V-aluksella ja niiden se menee jo koomisuukseen asti, kuinka paljon ne
kinastelee keskenään, juonittelee toistensa päämänistä. Niin ja tässä jaksossa Jane Badderilla oli todella hekumaillinen valkoinen asu siitä. Sitten kakkosjakso oli nimeltään Dreadnought ja sitten kolmosjakso on nimeltään Breakout. Ja tässä oli semmonen joku lentäjä, jolla on salainen dokumentti ja sitten siinä oli joku vastarintatyyppien suunnitelma ja nämä V-äijät saada sitä selville. Monesti näissä jaksossa on se rakenne, että on A- ja B-juoni. Sitten B-juoni tässä oli se, että Mike saa tällin päähänsä ja liskomiehet kaappaa sen ja pitää sitä siellä talossa ja ne uskottelee, että on kulunut vuosi siitä, kun liskoihmiset on voitettu ja sitten sen poikakin on siinä juonessa mukana, että voiko sä iskä sanoa, että mikä se oli se, se salainen paikka, mistä te kohtasitte, että me saatiin se haltuun se kaiken ratkaiseva suunnitelma, joka sitten johti teidän voittoonsa ja Mike paljastaa sen sitten ja siitä tuleekin tämmönen kilpajuoksu. Kolmos jakso oli se, missä oli siellä vankileirillä ja siellä tulee tämmönen kuin Kyle, mikä on Nathan Smithin poika ja Kyleista tulee merkittävä hahmo sitten, kun Mike ja hän pelastaa sen sieltä vankileiriltä ja sitten tässä oli myös tämmönen Krivet-monsteri, semmonen hiekkamonsteri, joka esiintyy parissakin jaksossa. Sitä ei koskaan nähdä, mutta se on semmonen, tiedätkö, juoksuhiekassa menevä, vähän niin kuin hiekkahai sitten. Siis tässä niin kuin on jälleen kerran uusi ongelma tässä sarjassa. Tämä on ihan älyttömän camp-henkinen ja siis halvan oloinen sarja. Ja siis musta tuntuu, että nämä 10 ensimmäistä jaksoa niin koko ajan tuo aina jonkun uuden hullun aspektin tähän tähän sarjaan. Robert Englund näyttelee tässä kanssa. Hän palaa myös sitten. Tämä on vastarintajoukkueen puolella toimiva liskoihminen sitten, joka aina puhuu hassusti, aina väärin näitä sanoja. Ja tässä oli hauskasti. Se sanoi jotain, mä en muista mitä se sanoi, mutta se oli käännetty, että sinä olet oikea kassinsyöjä. oli näin. Ja tää oli tosiaan se jakso, missä Mike yritettiin kusettaa, että se on niin kuin oikeasti, ne on voittanut ja sitten yritettiin saada se suunnitelma selville. Se oli 4. jakso. Sitten 5. jakso, The Sanction, on tässä tulee tämmönen Klaus-niminen saksalainen UFO-äijä, UFO-liskomies, jolla on tämmönen joku irrotettava käsi, mikä sieltä tulee semmoinen metalliruoska sieltä ja sitten se on niinku tosi kova tappaja tällä ja tässä oli kans tää Sean poika, Mike pelastaa sen sieltä ja sitten tää Klaus lähtee niitten perään ja se poika on selvästi käännytetty ja se tosiaan jää tää niinku keskeinen teema tästä sarjasta jää niinku ihan irralleen auki tässä tää, että mitä sille pojalle tapahtuu, koska sitä ei mun mielestä tämän jälkeen enää nähdä. Mutta siis mä olisin ehdottomasti halunnut nähdä tätä Klausia enemmän. Se alkaa sellainen tyhmällä kohtauksella tämä jakso, missä Klaus metsästää Dianaa ja tappaa sen, mutta se olikin joku random tyyppi, millä oli vaan pistetty Dianan naama sitten jo. Että niin. Joo, se poika pakenee ja kolkkaa Ham Tylerin ja se onkin siinä sitten. Sitten 6. jakso nimeltään Visitor's Choice on sitten silleen, että tää oli ihan mahtava jakso. Tää oli niin camp-henkinen jakso, niin joukko tämmöisiä johtavia V-porukkatyyppejä on sitten kerääntynyt johonkin huvilalle ja siellä esitellään uusia ihmisherkkuja. Itse asiassa kun tää on primetime-aikaan tehty show tai niin kuin network show, niin tää on tosi kiltti verrattuna siihen alkuperäiseen. En nyt tiedä sitten, onko tää nyt vaan mitä musta tuntuu, mutta niin kuin se, että tässä tätä niin kuin ihmissyöntiaspektia ei käsitellä mun mielestä tän eteenpäin tässä yhdessä jaksossa. Mutta se on tässä huvilassa, missä on sitten, ne esittelee se liskokokki, että joo, me voidaan tehdä sitä ja tätä niin kuin ihmisruokaa ja sitten ne on odottamassa ruokaa pöytään ja Mike ja kumppanit tulee pelastaa siihen porukkaan ja tässä oli Jumalan kautta kuka muu voi olla Sybil Dunning, herran jumala, kaikkien aikojen kauhukuningatar. Ja just vähän aikaa sitten kattelin Howlin 2 4K:lta ja Sybil Dunning, jestas sentään mikä mui. Mutta se on tässä yhdessä jaksossa, mä olin sitä, voi vittu, miksei Sybil Dunningista voi tulla niinku semmoista recurring liskomuija karakteria siinä. Ilmeisesti kuolee sitten kun pommi räjähtää sitten tossa. Sitten 3. tyhmä asia tässä tulee kans, mikä tässä sarjassa vaivaa, on se, että tää Red Dust, millä voitettiin tää liskoporukka siinä ensimmäisessä seasonissa, alkuperäisessä seasonissa, niin se on ilmeisesti
Mä en nyt oikein tiedä, miten vitussa sä voisit valmistaa jotain tomua niin paljon, että se menee ympäri maailmaa. Mutta tässä käy ilmi, että on semmoisia paikkoja, niin kuin, vaikka korkealla vuorilla, missä se tomu ei enää niin kuin, vaikuta. Että sitten tämä tomu-idea niin kuin, periaatteessa pikkuhiljaa unohdetaan koko tästä sarjasta. Että sitä ei enää, onkohan tämä viimeinen jakso, missä se edes mainitaan. Ja sen jälkeen niin kuin, nämä liskoihmiset voi kävellä missä vaan, ilman näitä maskeja, happimaskeja. 7. jakso, The Overlord. Joo. Tämä on tämmöinen Mad Max-tyylinen kaupunki, missä ainoastaan ihmiset voi olla, koska Red Dust siellä rulaa. Eli tässä oli vielä tätä Red Dustia jo. Sitten siellä louhitaan kobolttia, jota tämä Diana tarvitsee laser-aseisiin. Okei, mistä lähtien? Mistä lähtien? Käsikirjoittaja taas keksi tämmöisen asian. Että mä en nyt tietenkään ole laser-asiantuntija, niin mä en tiedä miten laserit toimii, mutta niin kuin, ymmärtääkseni lasersäde on niin kuin energiaa, eikä se nyt tarvitse mitään kobolttia, mutta anyway, se tarvii jotenkin nämä laseraseet, näitä kobolttia. Siellä on ainoa kaivos, mikä pystyy sitä jostain syystä tekemään, joku peräkylä jossain helvetissä, näin. Niin, joo, siis ihan turha jakso oli tää. Ja tästä muuten unohdin sanoa, mutta se oli kakkosjaksossa, missä tää Robinin kersa, tää Elisabeth, se kuoriutuu. Ja semmonen kuin Jennifer Cook, semmonen aivan vitu hyvän näköinen muija, esittää sitten tätä. Se kotilo kuoriutuu ja se tulee nuori hyvän näköinen muija, jolla on telepaattisia voimia. Ja se pitkin tätä sarjaa se aina käyttää niitä, mutta vain silloin kun käsikirjoitus antaa sen käyttää. En mä niinku tajua niinku. Siis niinku, toi olisi niinku ihan uskomaton ase, jos ne olisi tämmöinen telepaatikko, mikä pystyy niinku tarvittaessa niinku pystyy siirtämään vaikka aluksen niinku. Mutta niinku sitä käytetään vaan silloin, kun käsikirjoitus tosiaan vaatii jo. Tässä muuten tämä kaivoskaupunki, mä oon kirjoittanut tähän muistiinpanoihin, että se saattaa olla sama kaupunki, missä on Gremlins ja Back to the Future kuvattu. Kyllä se näytti ihan samanlaiselta, joo. Sitten tässä oli ensimmäinen, tämä on myös niinku kummallinen pointti, tässä oli tämmöinen Amon, liskojen Jeesus. Se ilmestyy hologrammina niin yhdelle näistä liskoihmistä siellä aluksella. Tämäkin oli mielenkiintoinen juonipointti, mikä ei sitten mennyt yhtään mihinkään. Itse asiassa, no joo, mä oon ihan tyytyväinen, että ei tätä Lisko Jeesusta nyt kauheasti edes niinku tuotu tässä esille. Sitten. Se tulee siinä, niinku siinä kupolijaksossa, onko se sitten toi seuraava jakso. Joo, se kupolijakso, se avaa sen kupolin, koska Lisko-ihmiset niinku rakentaa sitten kupolin Los Angelesin, ymmärrätte. Siitä ei pääse kukaan sisälle eikä kukaan ulos. Semmoinen näkymätön kupoli. Ja sitten tämä Lisko Jeesus pystyy sitten sen voimakentän avaan sitten jo. Se piti mainita, että Robert Englund, eli Willy, niin se pukeutuu naiseksi tässä hämäysyrityksessä, missä ne hämää näitä liskoihmisiä, sitten se pukeutuu raskaana. Ei kun naiseksi, jolla on lapsi, pukeutuu sen. Niin kuin tämmöisiä. Mä yritän näitä tyhmiä kohtauksia selittää, mikä oli vähän kummallisia. Ja toi oli yksi niistä kyllä. Joo, Mike ja Häm tunkeutuu Emma-alukseen pelastaa Jaakobin ja sitten se voimakenttä, sillä on Nathan Batesina on tämä voimakenttä, sillä on se salainen koodi, millä se pystyy arvaamaan. Ja se niin oikein pedataan siinä, se Julie häkkeröi sitä tietokonetta, koska se on töissä siellä samassa Nathanin työpaikassa. Häkkeröi tietokonetta. Ja vitsi, 4 kirjainta salasana, mikä se voisi olla? Ja sen pojan nimi on Kyle. Ja sitten se on, arvataanpas Kyle. Ja totta kai se oli se. Niin kuin, siinä oli se tietoturvaa kyllä niin kuin, ihan hevon persetä. Ja sitten tuossa 8. jaksossa Willy, jostain syystä out of the blue se seuraa sitä Julietä ja Willyä, ja sitten sillä on karateliikkeitä, millä se voittaa sitten nämä tyypit, jotka yrittää tappaa sitä. Siis tätä mä just tarkoitan. Tää on niinku ensimmäinen 10 jakso on niinku sitä niinku aina vaan niinku kiristetään niinku tämmöisiä niinku hulluusmittareita ja siis tämmöisiä camp-mittareita kyllä. Sitten toi jakso 9, joo, Reflections in Terror. 9. jakso se on joulujakso. Ja siis tää on varmaan ajoitettu sillä lailla, että kun se on alkanut 26. lokakuuta, tää on Jenkeissä tämän jakson ensi-ilta on ollut about siinä joulun aikaa. Tiedätkö semmoinen kohtauksen, kun joku alkaa niinku laulaa uhmakkaasti jotain ja sitten muut sen puolella olevat niin alkaa laulaa näin niin kuin häpäistäkseen nämä niin kuin valloittajat. Niin tässä oli just semmoinen jakso ja siis näitä on niin nähty, näitä tämmöisiä jaksoja.
Joo, ja sitten tässä oli tämä sama äijä, mikä on miesjalaston aseissa, mikä näyttelee Hector Savagea, niin se oli yksi näistä liskomiehistä. Ja tässä pitää mainita tässä vaiheessa se, että tämä on aika vaisu näiden special effectsien puolestakin. Siis sillä, että tässä on joitain näitä liskon naamarepimisefektejä, mitä oli paljon ja hyvin käytetty siinä alkuperäisessä sarjassa. Mutta tässä on niitä niin kuin, hyvin harvoin on tässä. Ja sitten tässä on, niin kuin, on semmoisia jaksoja, missä ne on siellä aluksella, missä jokut on ilman mitään ihmismaskia, niin on tämmöiset liskonaamarit pääsee. Tulee se hääjakso, mistä selitän mielellään enemmän sitten. Ja sitten kaikki nämä, niin kuin, mä veikkaisin, että suurin osa näistä niin kuin, visuaalisista efekteistä on ripattu siitä alkuperäisestä sarjasta. Ihan samat kuvat aina kun lentää alus sieltä niin kuin emoalukselta pois, niin sama kuva on käytetty. Ja se on niin aina naurattaa tässä alkuteksteissä, missä itse asiassa on sama musiikki, mikä oli alkuperäisen sarjan siellä loppukäyssä, se ihan sinänsä ihan ok musiikki, mutta ei todellakaan pärjää The Final Battle Barry Verizonin tunnukselle. Niin alkutekstien aikaan aina se sama pätkä, missä näkyy se hangaari emoaluksessa ja siellä on se aina mies- ja naisliskomiehet, ne tulee vastaan ja sitten ne vähän niin kuin halaa siinä ja kävelee poispäin. Tätä samaa kohtausta on käytetty niin kuin kuvituskuvana vaikka kuinka monessa jaksossa. Olisi edes valinnut semmoinen kohtauksen, missä ei ole tämmöistä niinku, mitään niinku semmoista niinku huomioitavaa niinku hahmojen niinku interaktioa siinä, mutta se on aina se sama kohta ja rupeaa naurattaa jo kyllä. Joo, Ham Tyler oli joulupukkina tässä jaksossa ja se oli vähän tämmönen niinku, se on myös semmoinen pätkä, mikä on kyllä hulvaton. Kun kävi ilmi tässä jaksossa, että Ham Tylerilla oli vaimo ja lapsi sitten, mikä se oli Vietnamissa menettänyt, vähän niin kuin Braddockilla kävi siinä Braddock osassa 3, niin Ham Tyler menetti perheensä siellä ja se on tosi grumpy siellä sitten, mutta sitten lopussa käykin niin, että Ham Tylerilla on myös kultainen sydän ja sitten he jalaavat sitten lasten keskellä yhdessä, se oli mahtavaa kyllä. 10. jakso, The Conversion, onkin sitten niin, että Ham Tyler jää kiinni ja se viedään emoalukselle ja Ham Tyler sitten käännytetään tämmöisellä hassuilla painajaisjaksolla, missä niin näkyy, että Mike on se, hei, mulla on sun perhe täällä, vittu, mitäs sille teet, saatana, ja Ham Tyler on se, mä otan Mick Roachia tapan, saatana, niin. Ja niinhän se meinaa käydäkin sitten, mutta se osuukin erääseen toiseen hahmoon kyllä joo. Ja taas liskomiehet haukkas paskaa tässä. Siis nämä on tosi huonoja tekemään yhtään mitään suunnitelmia nämä liskoihmiset. Ja ne ei osu yhtään mihinkään. Ne on paskempia ampua kuin Stormtrooperit Star Warsissa kyllä. Sitten tuossa jaksossa 11 sitten The Hero-niminen jakso, niin on semmonen feikki vastarinta, mikä ne niinku teeskentelee olevansa vastarintaa ja sitten ne kaappaa jonkun porukan siinä ja se on sellainen panttivankitilanne. Aika turha jakso. Ja Robert Englund saa tässä jaksossa niinku ensimmäistä kertaa jotain järkevää tekemistä. Eli sillä oli niinku paljon repliikkejä tässä. Tässä niinku ehkä voi niinku ehkä niinku rekisteröidä sitä, että tässä se alkaa kasvaa hahmona sitten kyllä jo. Sitten jaksossa 12 tuleekin sitten henkimaailman hommia, The Betrayal. Semmoinen tyyppi, mikä tavattiin edellisessä jaksossa. Se olikin liskomiesten salakätyri sitten ja näin. Ja sen johdosta sitten Robert Englund haavoittuu kuolettavasti, mutta Elisabeth, tämä avaruusnainen, joka on telepaatti, se pystyy herättämään myös kuolleista sitten, ainakin lisko-ihmisiä tällainen. Ja semmoinen sama traitori niin yrittää saada tämän Robinin sitten taas paksuksi, se mikä synnytti sen liskovauva. Ilmeisesti se on jotenkin tosi harvinainen ihmisnainen, että kenet voidaan, niin kuin, liskot voi panna sen paksuksi sitten. Niin. Sitten eräs hahmo tässä kuolee kanssa. Tässä tapahtuu paljon, että olisiko tämä 12-13 jaksot sillä että okei, nyt tästä lähtee porukkaa paljon pois. Ja sitten niin kuin, tämmöinen vituttaa, mä en tiedä onko tämä joku TV-sensuurihomma sitten siihen aikaan ollut, että niinku, aina kun joku kuolee ampuma-aseesta, niin se on yleensä sillä, että niinku, tiedätkö, ase on niinku jotenkin sillä, niinku, että sitä ei näy, ja sitten kuuluu pam, ja sitten se kaatuu vaan niinku tällä. Että niinku, ei voi näyttää, että niinku, pum, ampuu ja sitten jotain osuu. Että se pitää aina olla jotenkin tolla, että se on tehty vähän niinku vahingossa painin aikana, tai jotain semmoista, että niinku, sitä ei voi selvästi näyttää, mutta anyways.
Mutta ehdottomasti 13 jakson, eli tämän The Rescuen parasta antia on se, että Diana menee naimisiin emo-aluksella ja sitten uskokaa tai älkää, hänen siippansa nimi on Charles. Eli tää on tämmönen, mikä on pari jaksoa aikaisemmin tullut tämmönen lisko-ihmisten tää niin kun vahvistusjohtaja sieltä on tullut. Ja sitten se taustalla ei ole mikään rakkausjuttu, vaan se, että niin kun, se on vähän niin kuin tämä Charles pakottanut Dianan menee naimisiin, jotta se voi siirtää sen pois sieltä sitten, koska ilmeisesti Dianasta monikaan ei tykkää siellä, hänen metodinsa on niin ankaria ja tällainen. Se halutaan pois sieltä ja Charlesilla on juoni siihen. Sitten tästä tulee niin kuin tosi tämmöistä kauniita ja rohkeat hommaa tästä, että sitten tämä Lydia niin juonittelee siitä, se yrittää myrkyttää tämän Dianan, mutta vahingossa myrkyttää tämän Charlesin. Ja sitten sitä selvitellään seuraavan jakson ajan sitten siellä. Ja itse asiassa tämä oli semmoinen jakso, mikä mulla vahingossa meni ohi. Tämä meni ihan ohi, että mistä tämä yksi tuli, tämä Martin, se edellisestä sarjasta, se lisko-ihminen, mikä auttoi Mikea, niin sen kaksoisveli tulee paikalle. Mä ihmettelin sitä, hei, kuka vitu äijä tää oli? Sitten mä aloin miettiä, että missasinko mä välistä yhden jakson. Ja se taisi olla tää 14 jaksossa, niin oli uudet alkutekstijaksot, eli on vaihdettu musiikki, ja tässä alkutekstissä on poistettu sitten kokonaan esimerkiksi toi Michael Ironside siinä, koska Michael Ironside poistuu jaksossa 13 vai 12. Se lähtee ihan muuten vaan, että joo, mun täytyy nyt lähteä Chicagoon, että mä menen heittämään tämän Robinin sinne, ja mä varmaan jään sinne. Okei jo, moro. Että en tiedä mistä on kyse, mutta niin kun häntä ei enää nähdä tässä sitten sen koomin. Ja tässä oli semmoinen juoni, että oli tämmöinen joku sheriffi, vähän niin kuin lännen kaupunki siellä, ja sheriffi kovistelee siellä, ja sitten Mike jää auttaan tämmöistä niin kuin Yho Mutsia ja sen tytärtä siellä näitä liskomiehiä vastaan taistelee, niin kuin siis ihan täyttöjakso, ihan turhaa jakso, ja tässä nähdään myös tämä selvittely siitä, kun Lydia selvittelee sitä, tai selvitellään sitä oikeudenkäyntiä, että oliko Lydia nyt syyllinen siinä, että se vahingossa myrkytti tämän Charlesin, sit vaikka piti Diana myrkyttää. Itse asiassa täytyy sanoa, että se oli aika creepin näköinen se Charlesin liskomies ruumis siellä. Ja siitä piti vielä sanoa niistä Diana ja Charlesin liskohäistä, niin siis se oli kyllä hassuinta, mitä mä oon vähän aikaa nähnyt. Siinä oli niitä osa ihmisistä, osa liskomiehistä on siellä aluksella siellä hääseremoniassa, niin osalla on pelkästään liskonaamarit päässä. Ja sitten yksi oli siellä, sitten toinen on sitä, no, mä tiedän, että sä liikutut aina tosi paljon. Mä otan, siellä niin kuin, jollain oikein tuli kyyneleet silmiin sitten näillä liskoihmisillä sitten. Niin. Tämä kuvaa niin kuin tätä pelihenkeä, mikä tässä sarjassa. Ei tätä syyttää sanottu, että tämä on tosi camp-henkinen, joo. Niin, joo, mä oon kirjoittanut tähän muistiinpanoon, että tässä oli tyhmä kohtaus, missä Willy putoo parvelta ja Elisabeth siirtää telepaattisesti hirveän määrän patjoa sinne alle, että sitä ei satu. Ja sitten tipahtaa sen patio, että oho, mitäs tässä tapahtuikaan? Se oli niin tyhmä, että se olisi varmaan kuollut tässä, mutta onneksi oli Elisabeth paikalla ja näin. Sitten on 16 jakso tämmönen laite kuin Mentamorphosis, joka se on niinku syöttinenä vastarintatyypeille, että niinku menkää räjäyttää se, mutta se olikin kusetusta vaan. Tämä on niinku ihan turha jakso siinä mielessä. Ja se käykin ilmi, että se on Dianan juoni saada vastarintaliikkeen porukka siihen paikalle. Ja käy ilmi, että okei, nyt kun ne on siellä, niin käytetään plan B, koska ne ei mennytkään siihen ansaan, niin ammutaan kuule tämmöisiä laasereita, mikä tuhoaa koko kaupungin. Miksei ne voi käyttää niitä koko ajan? Niin kuin tässä herää kysymys, että niin kuin vain ainoastaan silloin, kun käsikirjoittajat vaatii tämmöistä, niin silloin tapahtuu. Niin kuin voisi kuvitella, että kun sillä on se, mikä saakeli ase siellä, tämä Dreadnought-ase, niin jos se käyttäisi näitä kaupungin tuhovia laasereita, tätä Dreadnoughtia, niin kukaan ei pärjäisi näillä liskoihmisillä. Mutta ilmeisesti ne ei käytä niitä, kun tässä aina joka jaksossa tiettyyn asti, oliko se nyt 15 vai 16, vai ne taisi muuten loppua tuohon, kun alkutekstikin vaihtoi. Siinä on joku ilmeisesti NBCn oikea uutisjuontaja siinä, niin kuin aina jakso alkaa siinä, kun se selittää, että mitä eri puolilla maailmaa, niin kuin, mitenkä liskoihmisiä vastaan taistellaan sitten. Niin että niin kuin, mä en tiedä, kuinka iso tämä liskomiesten voima on maan päällä, mutta niin kuin voisi kuvitella, että niin kuin, niitä tarvitaan helvetisti niitä äijä, koska nämä liskomiehet on tosi epäpäteviä ja ne ei käytä niitä isoja aseita, mitä niillä on.
tämä sarja ei oikeasti mitenkään valaise sitä yhtään mitenkään, että niinku, miksi ne niinku tekee kaiken niinku vaikeimman kautta, kun niillä olisi ilmeisesti niinku mahdollisuus. Joo. Tässä jaksossa oli se liskosynnytys. Se oli tyhmä. Siinä on sellainen pattitilanne, missä Mike ja tämä Kyle on siellä auttamassa niitä. Ja se on lisko, joka on painut sieltä emoalukselta. Ja sitten se, totta kai se synnyttää. Sitten se Mike ottaa sieltä, niinku, irvistelee tällä ja nostaa sieltä. Hei, it's an egg! Ja sieltä kuoriutuu sitten uusi liskovauva. Tähänkään ei palata sitten koskaan, että oliko tämä nyt sitten joku tärkeäkin juonipointti siinä. 17 jakso War of Illusions. Tässä oli tämmönen kun ei vittu, jälleen kerran uusi ase on lisko-ihmisillä. Sen nimi on The Battle Spear. Ja sitten Diana sanoi, että nyt kun me saadaan tämä aktivoitua, niin kukaan ei mahda meille mitään. Me tuhotaan ensimmäisessä koko länsirannikko, missä on siis Los Angeles. Se on meidän ensimmäinen target, kun siellä se kusipää Mike, niin me saadaan naulittua se. No sitten on tämmöinen tietokoneekspertti sitten, joka on pienellä jollain niin kasarissa, mutta samanlainen tietokone, mikä on tuolla John Connorilla tuossa Terminator 2, niin se on pystynyt häkkeröimään itseensä tänne muukalaisten emoaluksen. Ja sitten se jotenkin saa tämän, mä en edes ymmärrä mikä tämä Battlesphere on. Ilmeisesti joku tietokoneohjelma, joka ohjaa niiden aluksia sitten näin jotenkin. Ja se on niin kuin täysin mahdotonta sitten näitä jotenkin estää. Mutta tämä tietokonehakkeri saa sen sitten sillä lailla Battlespherein sekoon, että ne niin kuin ampuukin toisensa alas. Ja jälleen kerran Diana se, saatana taas meni vittu päin vittua, kaikki meni näin. No, mutta ei se mitään. Minä tykkään nähdä, kun Diana aina kun se hermostuu, niin se on aina entistä kuumempi sitten kyllä. Joo. Olisikohan James Cameron nähnyt tämän jakson, koska niin se on pikkusen John Connorin näköinenkin Terminator 2. Se on James Cameron on varmaan, oi saakeli, tämmöisen leffan mä haluan tehdä kyllä joo. Niin tässä oli vielä kirjoittanut ylös tämän, että siis ihan oikeasti yhdessä kohtaa niin tämä emoaluksella on tämmöinen Star Trek The Original Series niin kuin ambience. Se miksi? Onko tämä niinku siis jos ei tämä ole niinku kunnianosoitus, niin sit mä en ymmärrä, miksi ne olisi käyttänyt nimenomaan tätä ambienssi-ääniefektiä tässä kyllä. En mä tiedä. 18 jakso oli toisiksi viimeinen sitten, niin, tässä oli taas tämmönen, siis tässä niinku käy ilmi siitä, että niinku, näillä ei todellakaan ole ideoita ja paukkuja niinku näin pitkään sarjaan. Taas ihan hyvin voinut olla niinku 9 jaksoa. Tässä olisi ihan hyvin voinut karsia puolet, varsinkin tästä niinku, tiedätkö, loppupäästä kyllä. Tää on ihan täyttöjakso. Tässä tää vastarintaliike lähtee tämmöistä niinku diskettiä etsiä sieltä emoalukselta. Ja jälleen kerran tuntuu siitä, että kuten siinä alkuperäisessäkin sarjassa, niin Mike ja kumppani, ne voi vaan mennä sinne emoalukselle ihan koska vaan. Vaikka Mike on tunnettu rikollinen, vastarintaliiken rikollinen liskojen keskuudessa. Jostain syystä kukaan ei ikinä tunnista tätä äijää. Ja tässä oli hauska kohtaus, kun siis ne puhuu siitä, että siellä on semmoinen Dr. Maitland on niinku työskentelemässä, jotain virusta tekee sitten, ja siellä on se, niitä diskettejä, mitä ne etsii sitä virukseen liittyen jotakin tää. Niin se Juliet, eli Faye Grant, kuuntelee, kun sitä Dr. Maitlandissa puhuu, niin sitten se niinku, ne selittää sille, ja sitten se niinku näytetään, että kun ne oli high schoolissa, ne on sweetheartsia, se niinku kattelee tälle, muistelee sitä, kun ne pusuttelee siinä, niin hei, kuunteleeko sä Julie? Joo, okei. Siis ihan tyhmä kohtaus kyllä. Joo. Mä en tiedä, mä en vaan pääse yli tästä, että kukaan ei tunnista Mikeä siellä emoaluksessa. Vähän niin kuin Osama Bin Laden tulisi, niin kuin teksä, silloin kun se oli vielä elossa, niin olisi tullut White Houseen kävelee. Kaikki olisi sellaiset, että jaa, moro. Kukaan ei tunnistaisi sitä kyllä, joo. Musta tuntuu, että tämä jakso oli just semmoinen, tässä oli tämmöistä vähän niin kuin tilannekomediaakin, sellaista, aina joku saa kiinni Mike ja Julie ja sitten niin kuin yrittää kusettaa, että joo ei, me ollaan liskoihmisiä. Sitten niillä oli feikki-naamarit, että niillä on ilmeisesti tuplasti naamareita, silloin niillä on ihmisnaamari, sitten ne ottaa sen pois, siellä on liskonaamari ja sen alla on taas niin kuin oikea naama. Vittu, tää tulee ihan puskista. Miten tällä pystyy olla? En mä tiedä. Ja sitten toisella kertaa ne niinku yrittää vetää sitä naamasta, niin sitten ei olekaan naamaria enää siinä. Ja siis
Tää on niinku tuntuu, että tää olisi tehty ihan tahalteen jo niinku, että okei, nyt meillä on enää yksi jakso, niin vedetään tää kuule ihan läskis. Nimittäin tää ei enää tuu jatkuun kyllä tää sarja kyllä, joo. Sitten jakso 19 vihdoinkin nivoo sitten nämä tapahtumat yhteen, koska The Great Leader, liskojen Great Leader, on saapumassa maapallolle hieromaan vähän rauhaa sitten. Tämän jakson nimi on The Return. Ja siinä tosiaan Leader on tulossa tällä ja Diana yrittää salamurhata sen, koska Diana ei halua ihmisten kanssa rauhaa. Ja sitten tämä Martinin kaksoisveli haastaa Miken tämmöiseen tyhmään ydinmiekkatappeluun. Siis miekka, jossa on ydinpommi. Niin, joo, totta kai Diana yritti kusettaa ja pisti sinne oikein ydinpommin sisään. Mutta se onkin vaan semmoinen pam. Onneksi ei ollutkaan oikein ydinpommi. Sitten tämä käy ilmi, että Villiellä, eli Robert Englundilla, siellä on joku ex-heila, joka nyt tulee viimeisessä jaksossa ihan audotettu. Hei moi Villi, että meidän piti mennä naimisiin, että kai me mennään vielä naimisiin. Ja Villi sanoo, että en mä pysty, kun mä katsomaan ihmisiin kiintyneen, että se ajaa okei, moro. Tämä vielä loppuu sillain cliffhangeriin, sitä ei ikinä tullut sitten, mutta se jää sillään, että niinku tämä Kyle, mikä oli tämä nuori jätkä, Nathan Batesin poika, niin se menee sitten tämän Leaderin mukaan aluksi ja Elisabeth on siellä kanssa, ne lähtee yhdessä ja sitten on jätetty sellainen cliffhangeri, että Diana sanoo, että siellä aluksessa onkin pommi sitten ja sitten niin kuin, että sen näette sitten seuraavan seasonin alussa sitten, että mitä siinä sitten käy. Eli periaatteessa tämä ei lopeta yhtään mitään. Tämä jää tosi auki tämä, että mitä tässä tapahtuu, vaikka näennäisesti Diana jää tässä kiinni, mutta niinku, joo, en mä tiedä, siis niinku, tavallaan siis joo, kyllä ei tää oli ihan hauska sarja kyllä katsella ja nyt on ihan iloinen siitä, että viimein on nähnyt sitten tämän vanhankin sitten Complete Seriesin sitten ja kiitos vielä Janne S:lle, tää oli ihan mahtavaa kyllä ja näin, mutta mä näen kyllä ne syyt, että minkä takia esimerkiksi just tää alkuperäinen luoja, tää Kenneth Johnson, vaikka se lähti jo Final Battlen aikaan, niin se on varmaan niinku kattonut tätä hohoja, että nyt hänen niinku lempilapsestaan on luotu tämmönen niinku, ihan tämmönen niinku, periaatteessa niinku lasten viikoittainen monsterishow sitten kyllä, että tää on huonosti käsikirjoitettu, tää on köyhästi tehty, tämä on tosi pienellä budjetilla tehty ja tämä toistaa itseensä, tässä on tosi paljon täyttöä, mutta pluspuolella tässä kuitenkin on se, että tässä on hyvännäköisiä liskomuijia ja tässä on aika paljon actionia, vaikka onkin siis low budget, mutta tässä on kuitenkin niin kuin, tässä on menoa ja meininkiä kyllä ja varsinkin justiin ne ensimmäiset jaksot on sellainen niin kuin, hirveän hauskaa niin kuin, camp-henkistä huumoria täynnä kyllä sitten, mutta mieluiten olisin halunnut, että tämä olisi loppunut siihen. Oikeastaan siihen olisi ollut hyvä sauma päättää, siinä missä Michael Ironside lähtee vittuun, niin se missä alkaa ne uudet alkutekstit, siis jaksoista 14, niin ne olisi voinut ihan kokonaan jättää pois sitten tästä, että niin kuin periaatteessa ne ei tuo enää niin kuin mitään uutta pöytään sitten tähän sarjaan sitten jo. Mutta semmoinen oli V-sarja tältä osuudelta. Nyt nämä on nyt kaikki käsitelty sitten Videospace-sarjasta. Ja joo, tästä on sitten myös se uusi 2000-luvun sarja, mutta kuten edellisessä videossa sanoin, niin se jäi mulla kesken. Siinä oli vittu ihan liikaa sitä uskonto- ja ihmissuhden paskaa. Mä en vittu jaksa yhtään semmoista. Se on moderni sarja. Että siinä on vähän niin kuin sitten on science fictioniakin sekaisin, niin en mä sitä lupaa kyllä katsella kyllä koskaan. Sitten myös sitä, mitä en viime jaksossa sanonut, tai siis viime ohjelmassa sanonut ollenkaan, niin tästähän on toi V-sarjakuvalehti, mikä on Suomessakin ilmestynyt, ja 3 lehteä on mun mielestä tästä alkuperäisestä minisarjasta tehty, ja sitten on 9 lehteä tästä jatkosarjasta tehty. Mä oon ihan elävästi muistan sen, että kun mä näin sen kanne, niin mulla oli ainakin yksi näistä alkuperäisen sarjakuvalehdistä oli kyllä, ja se oli mun mielestä sika hyvä. Siinä oli niinku Miken näköisiä tyyppejä, Dianan näköisiä tyyppejä oli kyllä, mutta mun piti käydä kattoon, jos mä olisin Antikvasta löytänyt, mutta en nyt tähän hätään löytänyt yhtään esimerkkiä siitä V-sarjasta sitten, sarjakuvalehdestä sitten, mutta tietenkin, että semmoinen on kyllä jo. Ja tosiaan viime jaksossa puhuin myös siitä videopelistä, Oceanin videopelistä, että jos haluatte katsoa, kun mä puhun siitä vielä jotain, niin katso se edellinen video kyllä. Se vielä piti mainita tästä
tästä Janne S:n lahjoittavasta DVDstä, että näin loppukevennyksenä, että siinä on se, te tiedätte sen mainoksen, se, että would you steal a car, että pirating movies is a crime. No siis, hei, would I steal a car? Todellakin mä varastaisin auton, jos se olisi noin helppoa, että mä painaisin vaan nappia, niin joku tuo tuohon parkkipaikalle auton pihaan. Todellakin varastaisin auton. Ihan tyhmää niin kuin väittää jotain muuta. Ja se vittu mainos, sitä ei pysty ohittamaan, se vituttaa aina. Mutta se on monessa tämän ajan DVDssä on tää vitsaus kyllä. Ja sitten se piti vielä, niin oikein kummallinen bugi näissä, siis kaikissa näistä DVDissä on sama vika, että ainakaan mun DVD-soittimella tai Blu-ray 4K-soittimella, kun sä painat menua, niin mitään ei tapahdu. Sä painat title-menua, mitään ei tapahdu. Sä et pääse mitenkään niin kuin, mistään jaksosta niin kuin siihen menuun. Että se pitää niin kuin kelata se jakso loppuun, niin sitten se alkaa se menu. Jos sä oot valinnut sen episode selection siitä. No joo, okei, semmoista tällä kertaa sitten kyllä jo. Mutta tämä V:stä sitten, aiotko sinä tänä Halloweenina katsella V-sarjaa? Kerro se kommenteissa, oletko sinä nähnyt tämän ja mitä tykkäät yleensä V:stä? Tää oli nyt, mielestäni olen nyt saanut V-sarjan pois järjestelmästäni lopullisesti, joten tämä on tältä osilta käsitelty. Kiitos, että jaksoit katsoa ja seuraaviin videoihin sitten, katso vaikka tosta seuraava. Kiitos ja moi!